Morjesta. Olisi vihdoin luvassa kolmas osa tästä S1600 rallikorisarja asennuksesta. Hyvä jatkaa näin noin vuoden tauon jälkeen, mutta nyt sai vihdoin tätä eteenpäin. No joo, eli osa varmaan on tietoinenkin, eli mä ostin tämän auton kokonaan tätä korisarjaa varten. Eli tämähän on Fiat Punto HGT. Eli tää on 1.8. Eli tää on niinku NS Jumalamylly. Eli isoin, minkä tähän on saanut. Mä hain tän Lapista. Ei saanut lähempää tämmöstä autoa, näitä ei montaa Suomessa oo. Oiskohan joku 5 kappaletta. Ja ajossa on tietääkseni vaan 1 tän lisäksi. Mutta joo, mistäköhän mä aloittaisin? Mä oon tätä tehnyt niin paljon. Mä oon tässä kuukauden päivät tätä tehnyt eteenpäin, niin mä laskeskelin, että semmonen 80 tuntia on nyt mennyt tähän näin. Tähän korisarjaan. Elikkä tähän tulee nuo takavalot. Niin tässä oli saumakohta ennen tässä, mikä näkyy ilkeästi, niin mä jatkoin sen tonne takavalo alle. Tässä näkyy heti virhettä tuolta. Eli tänne tuli nyt halkeamat noihin 2 kohtaan, kun piti jättää niin vähän matskua tonne noin. Että se takavalo, ettei tähän jää sitä isoa rakoa tähän siihen takavaloon ja tämän korin väliin. Mutta no, pientä halkeamaa sinne tänne. Ja mä tosiaan tännekin jatkoin. Tässäkin oli saumakohta näkyy tässä ilkeästi, niin mä jatkoin tuonne sen. No eikä tässä on oikeastaan nyt tuo takapuskuri on ainut, millä mä en oo tehnyt mitään. Niin kuin ihmeempää. Taitaa olla joo, että kaikkea muuta mä oon joutunut modaamaan. Mä tein kokonaan tähän uudet helmat. Elikkä tää korisarja, niin tämä on niin kuin tehty sitä HGT:stä. Tai niinku HGT Apartista. Sen takia tähän tuli tämä Apartin keulamerkkikin. Niin tosiaan tässä oli kumminkin nämä HGT-helmat. Mä en tiedä mikä siinä on, kun Apartin helmat on erilaiset kuin HGT. Mutta tässä korisarjassa oli käytetty kumminkin HGT-helmoja. En mä tiedä kuuluu se niin ollakin, kun tää on kumminkin HGT ja tähän kuuluu vakiona helmat. Niin ehkä ne sen takia on laittanut nuo HGT-helmat tähän. Niin mä tein tosiaan kuidusta vaan kopiot niistä niin ja ihan hyvät niistä tuli. Ne nyt ei oo mitenkään tässä kiinni, eli ne vähän niinku irsottaa tuolla. Noihinkin meni yllättävän paljon aikaa vaan, mutta tulipa tehtyä. Ja mitäs muuta mä voisin kertoa? No nuo mä nyt tein loppuun tosta nuo. Kun tämä oli tarkoitettu siihen uudempaan korimalliin. Tai siihen. Se oli MK2 Bertta. Eikä siinä ole ne isommat etuvalot. Tähän mulle tulee Alfa Romeo 159 etuvalot, mutta kummiskin niin mä tein tähän tämmöset jatkeet sitten. Mä oisin voinut tähän sovittaa ne isommat etuvalot, mutta mä en tykkää kun ne on niin ruman näköiset. Niin mä oisin mieluummin pitänyt ne vakiokkivalot tässä näin. Mutta sitten mä oisin täältä, kun tää nousee tämä näin, niin sitten ne valot tosiaan on aika pahasti piiloon tänne. Siinä on se ongelma. Että jos mä olisin pistänyt vakiot ne etuvalot tähän, niin ne olisi jäänyt niinku aika pahasti piiloon sitten ne. En mä tiedä, olisiko se haitannut mitään, mutta olisi ollut vähän kumminkin ilkeä homma. Ja tässä oli semmoinen rako. Tässä kohtaa oli joku tommonen rako, ehkä joku 2-3 sentin. Oli tässä koko matkalla. Sen mä korjasin. Eli nyt ei ole sitä ongelmaa enää, että siinä olisi mitään rakoa. Eli se menee suoraan nyt niinku tähän
Et siinä on joku sen millin rako vaan. No juu, tän näköinen tämä nyt on. Voin sanoa, että aika kova työmaa tässä oli, että en mä usko, että tässä näin kova homma olisi ollut ylipäätään. Mutta onhan tämä ihan nätin näköinen varmasti, kun saan tämän valmiiksi vaan. Tässä oli nämä yhdet kiinnityspisteet, niin näitä nyt ei saa mihinkään kiinni, mutta mä vedän ne noihin noin sitten. Mä tuohon jokut lattiaravan pätkät tai jokut, ja mä tohon sitten ruuvaan nuo kiinni vaan. Se on tässä kohtaa, on sinne uudemmassa puntossa tuo kiinnityspaikka, missä on ne isommat etuvalot. Mutta joo, sitten olisi seuraavaksi luvassa maalausoperaatio. Elikkä taidamme muuten aikaa niinku puistaa rasvat ja kaikki noista noin rasvan puistusaineella ja sun muuten. Niin mä oon tähän tehnyt vähän ruostepaikkauksia. Täällä oli ruostetta. Sitten täällä takana oli ruostetta. Eli tämä auto oli kolaroitu ilmeisesti joskus. Niin tämä kylki on maattu uudestaan. Ja tämä luukko on maattu uudestaan. Ja yllättäen molemmat kohdat oli sitten ruosteessa. Et semmoista. Ja sitten nämä peruspaikat, eli tämä oli ruosteessa. Tämä on näissä aina ja tuo toinen puoli. Eli ihan perusruosteet tässä oli, että ei mitään ihmeempää. Samalla lailla miten mullakin. Tämä oli vähän ilkeä homma, kun tuohon jäi nyt noin iso rako. Mut sillä ei nyt mahaa mitään, kun tämä on niin leveä tämä. Tästä ei nyt oikein näekään. Mutta on tosi niin kuin leveä tuolta kohtaa. Tämä niin no ei tätä oikein näe sinne mitenkään. Vähän näkee jotakin, niin se on tosi leveä, niin tähän pitää jättää aika iso rako, että tämä ovi ei osu tähän etulokariin, kun tuo ove avaa. Et se oli vähän niin pakko, että ei ole iso rako sinne sitten. Mutta niin se näkyy olevan kyllä niissäkin, mitä mä oon kattonut, mitä on rakennettu tämmösiä näin. Niin sama ongelma niissä oli kaikissa. Että eipä siinä mitään. No tosiaan maalit mä tänne tilasin, niin joo. Automaalit.net. Täällä mulla olisi maalia. Ja 258A. Juuri oikein. 2 litraa, niin pitäisi piisata. Ja niin tosiaan tuli tämä ruiskokin täältä sitten. Tommonen. Kokeillaan tällä ruiskia menemään ja että tekeekö tällä mitään. Tää näyttää ihan hyvältä. Hyvältä laitokselta, mutta eipä näistä tiedä. Tai joo, katsotaan sitä maalaushommaa seuraavaksi. No joo, eli mun piti testata vaan että miten tuo maalaus onnistuu, kun mulla on vähän heikot nuo välineet tuolla, tai tuo kompressori varsinkin, niin mulla on semmonen 24 litraa pikkutehoinen kompressori vaan, mutta no ihan hyvinhän tämä näytti onnistuvaa, että ei mitään. Vähän jotain virheitä näkyy, mutta mitä pienestä. Veden eroti nyt on se pahin puutos tällä hetkellä mulla. Että mikä puuttuu. Tosiaan tämmöisen systeemin mä tänne kehitin, eli
Tässä on tommosia tikapuita. Laitetaan tuohon pilarinostimeen vaan. 2 pilarinostimeen ja tuossa päällä sitten on maalailu. Onko mä nyt... Käytinkö mä jotain 7 desiä tai jotain maalia. Ja tuolla on 2 litraa, niin hyvin piisaa. Tätä mä vähän pääsin aloittamaan. Vähän tänne tämmösiä kaiken maailman moskia tänne pääsee jostakin. Toski on joku karva ilmeisesti. No, eipä tuolla maailmaa kaada, että pikkuvikoja. Niin mulla tosiaan on tää tämmönen kompressori vaan. Vähän muuttu keltaiseksi. Ihan tämmönen pikkunen. Tälläkin tosiaan pärjää. Mutta veden eroti, se olisi ihan ehdoton, kun tuo vähän noihin pintaan tuli pientä semmoista pistettä välillä. Varsinkin jos pikkasen yhtään kallisti ruiskua, niin se näkyykö tässä jossain semmoista kohtaa. Semmoista niinku tämmösiä. Tommosia niinku vesipisaroita. No ei ole mitään haittaa, mutta tai mua ei haittaa pätkän vertaa. Täällä on kumminkin aika paljon kaikkia tommosia virheitä kumminkin näissä, vaikka mä hinkkasin näitä ihan älyttömän kauan. Mutta joo, se veden eroti on kyllä, no isompi kompressori pitäisi olla, tuon 4 litran, niin vähintään 50 litraa. Siellä toinen homma on se veden eroti. Eikäs täällä on tämä ruisku Devil Bissi. FLG, tämä on hyvä, niin mä tähän laitoin tänne. Tää on paineen säätimestä, tuli tähän vaan näin. Vähän vuotaa tuo letku. No, pikku juttu. Siellä oli tiivistä ihan hajallaan perstunut täältä. Tuolta noin, se sieltä vuotaa. No ei se mitään. Joo, ja se maalaushommahan on tosi yksinkertainen, eli täällä on näitä kippoja. Tämähän tosiaan on akryylimaali, eikä tähän ei tule lakkaa ollenkaan erikseen. Elikkä siis tosi pehmonenhan tuo ainakin tuo maalipinta vielä on. Että en tiedä sitten miten se kovettuu siitä, mutta katsotaan. Mä teen nyt 2 desin setin. Elikkä täällä näkyy tuo 2:1. Eli 2:1 tuolta. Täältä laitetaan tonne 2 asti. Noin. Sitten kovetetta tuonne 2 asti. Tuohon keskimmäiseen. Noin. Sitten ohenninta tuonne. Mä pistän tuohon 20%. Se tuntuu ainakin toimivan ihan hyvin. Suurin piirtein noin. Tähän käskettiin käyttää, olisi nyt 0-10%, niin mä pistin 20% suoraan tonne noin. Eikä se tuntu niin jäykältä se maali. Omasta mielestäni mä otan suoraan 20, niin ihan hyvin tuntuu pelittävä. Eli tämmönen systeemi. Sieltä tosiaan niitä suodattimia näiden läpi sitten mä oon
laitetaan sitten se maali ja niin täältä setistä muuta puuttuu nuo tikut, maalinsekoitustikut. Mikä en tiedä, mihinkä ne oli sitten hävinnyt, mutta ei tosiaan ollut. Ja tämmönen. Ja näitä tuli 3 kappaletta vaan näitä suodattimia. Näitä olisi tarvinnut ehdottomasti lisää. Tämän puistusliinoja ja sun muuta. Ja tähän tarvittiin muuttaa tämmösen liittimen. Ja tähän tarvittiin niinku... No tuollahan se on kiinni, niin... Tänne tarvitsi tosiaan tuon liittimen. Mä laitoin sinne teippiä, vaan kierreteippiä. Ihan tämmöstä vaan, ettei vuoda. Tämä on tosi kätevää tämä teippi. Saa helposti kierteet justiin pitämään. Kun nuohan vuotaa muuten aina nuo paineenmaliittimen, tai nuo liitokset vuotaa ja aina. Vaikka niissä onkin ne kartikat ja sun muuta monesti, niin niissä on aina jotain koneistusvirhettä tai jotakin. Mutta juu, tämmönen systeemi. Eli mä nyt seuraavaksi jatkan tätä maalausoperaatiota ja eiköhän tämän päivän aikana ole valmiit sitten. Saa nähdä mitä näyttää. Ja niin, ja tää näkyy nyt tästä autosta oli maalattu tuo ja tuo. No tää näkyy heti. Eli täältä on niinku lähtenyt oikein tätä maalia niinku irtoamaan. Eli tässä on auto oma maali. Sitten löytyy pohjamaali päälle, mikä näkyy tässä. Sitten pohjamaalin päälle löytyy tää uusi maali. Ja tämä oli ilmeisesti kans akryylimaali tämä. Eli tää on tosi pehmonen, niin kuin näkyy tästä. Tää on tosi pehmonen tämä maali. Ja tosiaan näin paljon siellä oli ruostetta. Tommonen alue. Tää on aika niinku massiivinen. Ja tuolla oli kans. Täällä oli ruosta jonkun verran tuolla. Mä nyt en sille mitään jaksa tehdä. Laitoin tuon ruosteenpoistoaineen tuonne vaan ja annan se olla sitten. Sitten oli justiin tuo kohta tuolta, minkä mä korjasin ja tuilasin yläreunat. Ja tää tosiaan on tää vetokoukku. Näkyy tossa. Sen mä jätän, vaikka se onkin ylimääräistä painoa, mutta mitä vienestä. Mutta juu, jatketaan maalailua. No nyt ois kaikki maalattu. Mä ajattelin, että eikö tullut yhtään valumaa koko tässä operaation aikana. Mä olin niinku tosi ihmeissäni, kunnes totuus paljastui, mutta mä näytän kohta. Ihan hyvä tuli tästä näin. Vähän jotain moskia siellä on. Muuta pientä, mutta ei mitään vakavaa. Ja mähän tosiaan näistä kaikista maalasin nuo sisäpuolekin näistä lasikuituosista. En tosin tällä pintavärillä, mutta ihan niin kuin muilla maaleilla. Niin. Ja ainakin tuntuu, että ne kestäisi paremmin nämä lasikuituosat, kun ne maalaa molemmilta puolilta. Niin, mä ajattelin, eikö mukaan yhtään valumaa tullut, niin täällä sitten. Täällä oli sitten tietenkin valuma. Mutta mä oli muutenkin niin vaikea maata, kun tää heilutais, miten sattuu tää. Tuo persatankin luukku. Mutta siellä näkyy. No, ei tuo nyt maailmaa kaada. Nyt näkyy kaikki virheet, mitä tää niin jäi tekemättä. Niin kuin tuollakin vaikka tommonen. Ja sun muuta pientä, mutta ei mitään vakavaa kumminkaan. Mutta voin sanoa, että yllättävän
onnistunut maalaus kyllä. Ja valumaa on tosi hankala saada kyllä aikaiseksi. Niin ja tosiaan kolmas siihen listaan, mitä mä aikaisemmin tuossa sanoin, eli tämmönen oikein kunnon maalausmaski. Mulla on tämmösiä jotain halpiksia käytössä, niin no kyllähän tämmönenkin toimii, mutta oissahan kunnon ja tietenkin oikein kunnon maalausmaski, niin oissahan se hyvä olla. Niin mä maalasin mä testailin eri paineita, niin se oli noin 2-2,5 baaria. Mitä tää mittari näytti, niin tuntui toimivan niin kuin parhaiten tämä ruisku. Ja mun mielestä sen verran siinä ohjeessakin oli, että... Ja tuo oli tosi yksinkertainen säätää, tai mitä mä nyt katsoin netistä, niin säätöohjetta. Niin oliko se, että nämä vaan ruuvit auki. Joo, nämä 2 ruuvia auki. Ja tällä vaan säättiin se tämän tavallaan, tai se maalin määrä tavallaan säättiin tästä sitten. Tuo oli yllättävän niinku näppärä omasta mielestä tuo. Tai tuo oli niinku tosi helppo saada säätöjä, että siinä ei oikeastaan ollut mitään, mitä olisi tarvinnut tehdä. Ja tässä tuli muuten joku CDkin mukana. Tässä vehkeessä. Tommonen. Mutta juu, antaa näitten tässä nyt kuivua. 6 tuntia oli plus 20 ja nyt on plus 30, niin ei pitäisi mennä montaa tuntia. Varmaan joku 4 tuntia tai jotakin, niin ne on kuivat. No juu, lähdetään sitten asentaa näitä automobiilia, katsotaan mitä näyttää. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. No niin, nyt olisi tämä aika lailla kasassa. Täältä se nyt näyttää. En oo pessy vielä, että on vähän likainen, mutta pikku juttu. Tuossa on vaan tommonen paikkamaalaus. Mä maalaan ton koko luukun tästä kun mä ehdin. Ja siellä on tuo vakoputken pääkin on kiinni, mistä mä aikaisemmin kerroin. Näistä kylkiliistoista näistä puuttuu se pieni pätkä tosta. Mä ehkä laitan. Katsotaan nyt jos mä jaksan, niin mä laitan sen ja tuohon laitoin nyt nuo kesärenkaat, mitkä tässä oli. 17 tuumaset. Saa nähdä, että jääkö nuo vai tuleeko jotain muuta, mutta ulospäin pitäisi tulla huomattavasti. Nuo vanteet niin kuin näkyy ja takaamaan ja joudun leikkaa sitten palikkaa pois ja pitää tehdä ne sisälokarit sitten jostain kumimatosta tai jostakin. Saa nyt nähdä. Laitoin tähän nuo pienet vilkut. Ja tänne tuli tää, tuossa etupuskurissa oli paikka lipalle. Eikä tää meni niin käytännössä tuohon, niin kuin näkyy, niin käytännössä täydellisesti sopii tämä lista. Tämä on sitä perus, mitä saa vaikka Piltemastakin. Mitä voi laittaa justiin puskureihin ja miten nyt ikään lystää laittaa. Helmoihin sun muuten. Ja tuon pitää, en tiedä maalaanko koko kone pellin vai paikkamaalaanko mä sitä vaan pitää nyt katsoa. Voi olla, että mä maalaan sen kokonaan uusiksi.
uusiksi sitten. Nää tuli niinku popniitellä kiinni nämä helmat tänne ja alhaalta tuli sitten ruuveille. Tää on tää bensatankin luukku on tossa vaan. Se nyt ei ihan kunnolla siinä kiinni ole vielä, mutta suurin piirtein. Niin mä tänne leikkasin tuon kilvenvalon paikan. Ja tänne tuli nämä ritilät ja täällä on tämä hieno pakoputken pää tupla. Ja tuo näkyy vetokoukku. Valot tuli tähän näin. Ihan perus. Samalla lailla mitä oli kiinni. Nää nyt on muuten täysin kiinni. Mutta nämä on ylhäältä irti nämä. Tänä on täältä vielä täysin irti. Että tää yläreuna on vaan ainut irtonainen osa on näistä mun osista nyt. Tää näkyy tää helma. Ja tänne nyt tulee vähän nyt jälkeä tähän helmaan. Näille nyt ei mahaa mitään, kun tässä on kato tuplakuitu tässä näin. Se on noin korkea tää tuplakuitu tässä näin, niin se osuu tuohon oveen jo. Tolle nyt ei maha yhtään mitään tolle ongelmalle, mutta ehkä se kuluu sitä tarpeeksi, niin sitten vähän vaan laittaa maalia, niin se on ihan hyvän näköinen sitten. Niin ja piti näyttää vielä se. Katsotaan tänne perälle vielä. Tai ihan nätisti nää niinku istu tänne. Vähän kävi ajamassa, niin heti lähti maalia tuolta jo. No. Pikkujuttu. Siinä on tosiaan täällä popniitellä kiinni tuolta ja tuolta. Ja tää puskuri on ihan niinku vakiopuskurikin kiinni. Pitää nyt katsoa vielä, että mitä tänne tekisi. Tuleeko näillä jotain lisää kiinnityksiä tai jotakin vielä näille puskureille sun muuta. Katsotaan. Mutta tämän luukun mä tästä teen seuraavaksi. Tällä oli näin paljon ruostetta, niin laitan tommosen ruosteen poistoaineen tohon vaan. Ja maalaan toi joskus myöhemmin vaikka pensselillä sitten, kun tällä nyt ei ole mitään väliä, kun se ei näy sieltä. Nämä yläreimat täältä pitää vielä, niin tämänkin täällä vähän on irti, niin mä varmaan tuonne lyö popniitit sitten vaan, niin saaton kiinni nätisti. Ja tosiaan tämä tässä on niinku, on se iso ongelma, eli täältä pitää leikata nyt vähän pois tuolta ylhäältä. Semmoinen loiva leikkaus tuosta tommonen ja tehdä sisälokarit tähän. Täällä ei tosiaan kuin tämmöset vaan alun perin tommoset lerpattimet, niin mulla nyt ei mitään tee. Tänne eteen pitää kans tehdä nuo sisälokarit. Joo, ja sitten tänne tulee ne teippauksia jossain vaiheessa tulee. Varmaan samanlaiset kuin tossa on tuommoinen teippaus, mutta vaan mustana tohon. Ja katsotaan tuleeko sitten jotain muuta. En uskalla vielä sanoa, että mitä kaikkea tähän nyt keksitään sitten. Mutta joo, ihan hyvällä mallilla tää alkaa olla. Vannepolitiikkaa pitäisi miettiä seuraavaksi. Eli että tuleeko nämä vanteet spaceritten kanssa vai tuleeko jotain ihan muuta vannetta, mikä paremmin istuisi tuohon autoon. Saa nyt nähdä. Selviää sitten joskus myöhemmin. Sisälokarit pitäisi tehdä ja leikellä vähän peltiä ja tulee teippausta sun muuta pientä, mutta tässä nyt olisi tämä S1600 rallikorisarja asennettuna. Ihan siistihän tässä tuli ainakin omasta mielestä. Mutta älyttömän kova työ tässä oli, että yli vuosi sitten mä aloitin ja nyt sain valmiiksi. Piti tehdä niin paljon custom-osia tähän näin ja toi sovitustyö oli ihan järkyttävää, kun piti oikeastaan
No lähestulkoon kaikki mikä tästä korisarjasta koski autoa, niin piti tehdä uusiksi, koska ne ei istunut kunnolla. Sen takia siinä meni niin kauan aikaa. Mutta joo, on kyllä itse ihan tyytyväinen tähän näin lopputulokseen. Tästä tulee sitten videota, kun tämä on valmis. Tai siis valmis. Eihän nämä projektiautot koskaan valmiita ole. No sanotaan, että valmiimpi, niin mä en valehtele. No joo, tämä nyt oli 3. osa tätä rallikorisarja sovitusta. Toivottavasti olette tykännyt katsella. Ainakin tää on vähän tämmönen erilainen videosarja nyt ollut. Ja eiköhän tämä nyt ympäri Suomea tuu pyörimään tapahtumissa sitten. Mihinkään nyt itse vaan pääsen. Tai no, miten ylipäätään on tapahtumia enää nykyään, mutta tää voi hyvinkin nähdä jossain tapahtumassa jo tänäkin vuonna. Mutta juu, eipä tässä muuta. Morjens!